Mitään ääkkiä. Ja on jo Toinen veto on tulossa.
83 vuotta oli traktorilla ja 6500 kilon vuosi. Ensimmäisen veron aikaa niin 23.18. Yeah.
Ei,
Tehdään, niin tätä voimaa kuulee, että voi olla.
Jerosissa. Mitä se on? Mitä se on? Mitä se on?
joku esiintynyt. Come on.
Thank you.
1876. Thank you.
Toinen teko.